kummisikin heikennä. Janna ja Annika ja Esko siinä. Tere, Kaija! Mites voi, tää ei oi vaan? Tere, mennään kalereen kysy, tere! Neljäntenä Riihimäen Agility ry, viidentenä Keski-Pohjanmaan Koirakilta ja kuudentena Suomen Samojedikoirayhdistys. Kyllä tää hienoa tää joukkueurheilu, kun sammarit on noin korkealla. Ritva ja Iina tulivat siinä hylätyksi. Ja nyt lähdössä sitten Mario Kurvinen täällä Rovaniemen raketista. Nemkeä. Paikalla tulisi tähän alueelle. Joo! Kaija! Tere, mennään käydä missä? Kaija! Tere! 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 Okos! Kaija! Brava! Niin braava! Joo! En tiedä, jotenkin minä sain koira. Minä näin sen. Hyvä. Joku kertoi mulle, että mä tein vastakäydön tutkinut, mutta mä en tee ikinä.